Niin, tervetuloa taas minun puolestani. Jatketaan matkaa etsiessä me todellista kirkkautta. Tällä kertaa moraalin pohjaa sille, kun olemme jo tässä kyllä katselleet jo lakiakin, käsitelleet sitä siinä suuren taistelun näkökulmasta, kuinka silloin kun Lucifer lankesi, niin hän tosiaan epäili Jumalan niitä hyvyyden periaatteita, hänen sitä tavallaan moraaliaan, niitä Jumalan lain periaatteita, jotka olivat jo voimassa tosiaan siellä. Mutta jatketaan tätä vielä, katsotaan eri näkökulmasta tätä kun, että mikä on niin kuin tämän hyvän moraalin varma peruste, ja niin kuin, vertaillaan sitten myös tätä niin kuin hyvin paljon nykyään vallitsevaa ateistista moraalia, tai se, onko sillä perustaja ja näin poispäin. Mennään eteenpäin. Johdantona tässä sanan laskuista autua se ihminen, joka on löytänyt viisauden, ihminen, joka on saanut taidon. Sillä parempi on hankkia sitä kuin hopeata, ja siitä saatu voitto on kultaa jalo. Otin tämän tähän siksi, koska vanha testamentti ja uusikin, ennen kaikkea vanha testamentti niin kuin yhdistää hyvän moraalin viisauteen. Et se on niin kuin viisautta, että osaa niin kuin toimia oikein eri tilanteissa, että on just se hyvä moraalin perusta niin kuin kaikessa. Ja se on niin kuin tärkeämpää kuin hopea ja kulta. Ja Jeesus sitten sanoi, sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rakkasaden lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja juuri Jeesus ottaa, tämä on tuosta vuorisaarnasta, niin Jeesus juuri siinä hyvin paljon käsittelee moraalia. Ja niihinkin tullaan tässä mitä Jeesus siellä sanoi. Niin sen takia hyvä moraali, sillä on oltava hyvä perusta. Ja se on Jeesuksessa ja siihenkin tullaan tässä enemmän. Ja vielä kerran tosiaan sen takia se on hyvä olla, että meidän tämä rakennus ei kaatuisi, kun me rakennamme tätä elämää ja uskoa me rakennamme. Ja, tai Jumala sitä rakentaa, mutta me annamme hänen tehdä sitä meissä, niin siksi se on tärkeää. Vielä Matteuksen evankeliumista, vuorisaarnasta. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään miehen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasaden lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan ja se sortui ja sen sortuminen oli suuri. Joten niin tästä on tullut nyt selvitessäkin, kuinka uudessakin testamentissa se viisaus kuuluu siihen hyvään moraaliin, että osaamme hyvän moraalin mukaan elää. Mutta mihin se perustuu, niin siihen tullaan tässä. Ja mistä minä aloitan tämän perustan etsimisen on nöyryydestä niin hyvin kuin nyt siihen pystyn. Pääsy tietoon totuudesta on rajallinen. Ihminen on rajallinen. Vaikka raamatulliselle uskolle on tarpeeksi todisteita, epäilyksille on aina tilaa. Mutta epäileminen ei ole sama asia kuin nöyryys kuitenkaan. Joten en tietenkään tässä nyt epäilemistä niin kuin kehota ketään epäilemään, vaan nöyrästi punnitsemaan asioita. Se on ollut tämän koko puhesarjan, se on tämän yksi semmoinen kuin motto, voisi näin sanoa, että me niin kuin punnitsemme asioita tämmöisestä mahdollisimman objektiivisesta näkökulmasta ja niin kuin nöyryydellä. No mitä voimme siis tehdä? Voimme tarjota todisteita ja kysyä, miksi kristillinen ja raamatullinen moraaliselitys on mahdollisesti parempi kuin ateistinen kautta naturalistinen moraaliselitys. Eli kun jälleen tutkimme kokonaisuutena näitä asioita, niin kuin alussakin lähdimme siitä, että raamattu on se johdonmukainen suuri kertomus, niin mikä on niin kuin johdonmukainen ja parempi selitys, niin siihenkin tullaan tässä. Vastaukseksi tässä esityksessä tarjoamme stop-merkkejä, jotka pysäyttävät ajattelemaan uudestaan, koska tässä naturalistisessa teoriassa on suuria ongelmia.
Ja jälleen tuo naturalismi tarkoittaa siis sitä, että niin kuin kaikki katsotaan, että kaikki on tullut luonnollisesti, niin kuin ei minkään yliluonnollisen kautta, että ei ole, Jumala ei ole luonut kaikkia ja näin poispäin. En mä niin kuin tarvitse Jumalaa selittämään mitään. Ja siihen tullaan, kuinka se on todellakin ongelma moraalin suhteen. Tai näin ainakin yritetään niin kuin punnita sitä asiaa. Eli tämmöisiä stop-merkkejä, mitkä pysäyttää ajattelemaan. Sitten tienviittoja, jotka antavat toisen näkökulman ja todisteita Jumalan olemassaolosta, Jumalasta luojana ja pelastajana, kristillisen moraalin perustan lujuudesta ja niin poispäin. Koska aina voi löytää epäilyksiä, jos haluaa, on hyvä tunnistaa maailmankatsomuksellinen perusta. Eli vielä kerran, se maailmankatsomus on niin kuin se suuri kertomus. Ja se on, tulee ottaa huomioon, että se on kaikilla. Ja se on niin kuin just nöyrästi tunnustettava, että no, kaikilla on se oma semmoinen lähtökohta, mistä he lähtevät tutkimaan asioita. No ei se tarkoita sitä, että ei voi muuttaa maailmankatsomusta ja että niitä ei voi vertailla. Ja sitä just tässä tehdään. Mikä on se niin kuin paras maailmankatsomus, koska niitä voi vertailla. Sam Harris on kanssani samaa mieltä ja hän on tämmöinen todella kuuluisa ateistinen moraalifilosofi juuri. Ja hänenkin viittaa tässä paljon. Hän on samaa mieltä minun kanssa tässä, että tämä maailmankatsomuksellinen perusta, niin se täytyy ottaa huomioon. No, ensimmäinen stop-merkki on evoluutio ja naturalistinen moraali, kuinka ne käyvät yhteen. Kun sitä pohdimme, eli juuri tätä naturalistista suurta kertomusta, niin siinä on ongelmia. Siinä moraali perustuu tieteellisille objektiivisille faktoille ja evoluutioteorioille, näin he ainakin siis niin kuin väittävät. Niin siinähän on sitten sellainen oletus, että tämä evoluutioteoria on objektiivinen fakta, jonka voi todistaa ehdottomasti tieteen avulla. No se on ensinnäkin jo ongelma, koska vähän menimme jo, no todella vähän siihen, kuinka luominen on siihen löytyy, niin kuin, tai se on johdonmukaisempi, ainakin niin kuin, se on se meidän lähtökohta, kuin tämä evoluutioteoria, koska siellä otettiin niitä todisteita, joitakin vain todisteita. Yritettiin katsoa sitä suurta kuvaa jälleen, kuinka se ei niin kuin, sovi siihen, mitä me nyt näemme luonnossa, kun on niitä ihmeellisiä monimutkaisia järjestelmiä ja kaikkea tätä, niin kuin muistatte. Niin se ei ole, tämä ei ole evoluutioteoria objektiivinen fakta, ja sen tämän tunnustaa tosiaan tieteen filosofiassa, se on jo aikaa sitten hylätty ajatus, ja mä otinkin siinä esimerkiksi silloin Matti Leisalan kommentin, kuinka hän toi esille sen, kuinka ihan tämmöiset niin kuin ateistitkin sen myöntävät, että se on uskomus, evoluutioteoria. Se on hyvä, niin kuin, ainakin nyt se niin kuin lähtökohtaisesti jo käsittää. Ja tosiaan tieteen filosofiassa on jo aikaa sitten hylätty ajatus, jonka mukaan tiede johtaisi absoluuttiseen totuuteen. Ja Harris itse asiassa myös hyväksyy tämän. Hänkin hyväksyy tämän tämmöisen ajatuksen. Ja tämä Harris myöntää, että hyvyyttä ja pahuutta ei voida täysin johtaa evoluutiobiologiaan, eli eläinvaistoon ja niin edelleen. Tämänkin hän myöntää. Ja tässä minä juuri vielä kaiken lisäksi juuri lähden heidän omista ateistien omista, tai tämän Harrisin nyt niin kuin omista ajatuksista liikkeelle, mitä hän jopa itse myöntää. Eli niin kuin juuri silloin otettiin sitäkin esille, ja vielä toistan sen, että kun eläimet tappavat toisiaan ja on kaikenlaista kärsimystä myös luonnossa, niin sieltä ei voida niin kuin suoraan johtaa moraalin varmaa perusta juuri tämän takia, koska evoluutio on täynnä kärsimystä ja kuolemaa ja niin kuin eläinvaistot, niin ne juuri menevät vaisteen mukaan, ne etsivät sitä kuin omaa, kohta tullaan siihen enemmän, kuin semmoista, ne on tavallaan niin kuin itsekkäitä. Siksi hän sitten väittääkin, että hyvyys ja pahuus perustuvat järkeen. No, siinä on taas semmoinen oletus silloin, että on jokin tämmöinen yleinen järkevyys.
Koska kenen järkeen sitten pitäisi perustua tämä? No, siinäkin heillä on ongelma, koska heillä ei ole mitään sellaista yleistä järkevyyttä, koska kaikki on tullut tämmöisen subjektiivisen evoluutioprosessin kautta, kuin pimeän sattuman ja tämmöisen kautta. Ei ole niin kuin sellaista kaiken kattavaa järkevyyttä, jonka mukaan voidaan sitten objektiivisesti kaikkea hyvää ja pahaa niin kuin punnita. Koska evoluutio ei tuota sellaista. Ja sitten tämän järkevyyden todellisuus ei ole ihmisen ulkopuolella Harrisin mukaan. Eli niin, juuri he katsovat, että se on niin kuin subjektiivista, se on niin kuin ihmisissä itsessään. Jälleen on silloin, kenen järkevyyden mukaan meidän pitäisi niin kuin hyvää ja pahaa määritellä silloin. Heillä ei ole siihen vastausta. No, on heillä vastauksia, mutta se on minun pointti, että ne eivät ole johdonmukaisia tämän takia juuri. Ei ole niin sanottua objektiivista moraaliperustaa. No sitten tullaan ensimmäisen tienviitaan, niin kuin tämmöiseen vähän niin kuin positiivisen todistuksen evidenssiin, niin tämä sisäinen johdonmukaisuus ja Jumalan luonne. Eli Jumalan luonne on johdonmukainen, niin kuin just tässä mielessä on niin kuin tällainen, niin kuin sanoin, että Jumalan luonne heijastaa, Jumalan moraalin perusta, 10 käskyä esimerkiksi hänen lakinsa, heijastaa hänen luonnettaan. Joten siinä on objektiivinen moraaliperusta. Mutta lähdetään siitä, että onko luonnossa pahuutta, kun sen evoluutioteorian mukaan niin kuin ei ole sitä pahuutta luonnossa. Niin. Mutta kuitenkin, onko luonnossa sitä ja onko itsekkyys pahuutta, nuo eläinvaistot ja tuommoiset, mitä on itsekkyys? No eikö se ole niin kuin hyötyä toisen kustannuksella niin, että toinen on vain keino oman edun tavoittelulle ja saavuttamiselle? Toisella ei ole lopullista arvoa. Eläimethän niin kuin, ne menee ne vaistojen mukaan, ne, niin kuin sen oman, on siellä poikkeuksia jonkin verran, se onkin ihmeellistä. Mutta niin kuin pääasiassahan ne menevät niin kuin eläinvaistojen mukaan, ne etsivät niin kuin tavallaan omaa, niin kuin, niillä on nälkä, ne etsivät ruokaa ja vaikka tappavat jonkun eläimen, saavat nälän tyynytettyä. Tai sitten sitä omaa niin kuin tämmöistä, miten sanotaan, sukua tai sitä laumaa niin kuin puolustavat ja näin. Niin naturalismin mukaan luonnossa ei ole pahuutta. Eli onko se pahuutta, kun siellä tapetaan toisiaan? Siihen minä tässä pyrin. No Raamatun mukaan luonto on kirottu ja turmeltunut tähän, tämä tuotin jo esille aikaisemmissa luennoissa. Tietysti pahuudessa on tasoja. Eläimet eivät ole samalla tavalla niin kuin pahoja kuin ihmiset, kun ne menee niiden vaistojen varassa. Mutta kuitenkin perus tämmöinen laadullinen pahuus on luonnossa, eli se ei ole hyvä niin kuin alussa. Eli se synti vei tähän turmelukseen ja rappioon, että on tämmöinen laadullinen pahuus siinä mielessä, kun yleensäkin on kuolemaa ja tapetaan siellä toisia, vaikka mennään eläinvaistojen mukaan, niin kuitenkin se ei ole hyvää. Niin kuin aluksi Jumala teki kaiken hyväksi. Ei ollut kärsimystä ja kuolemaa, mutta se käytiinkin jo läpi tarkemmin, mutta nyt tässä asian yhteydessä niin tämä on hyvä jälleen muistaa. Niin Raamatun mukaan luonnossa esiintyvä eläinten raakuus on sellaista, joka on hengessä olevan vanhurskauden vastaista ja jota ei esiinny uudessa maassa. Joten tämä raakuus on siksi paha. Tällä hengessä olevalla vanhurskaudella niin kuin viittaan tuohon Raamatun kohtaan, koska siinä tuodaan esille, se tarkoittaa niin kuin hyvyyttä, niin, ja siinä niin kuin tähän uuteen maahan juuri viitataan, siksi otin tämän, koska sitten lopulta Jumala hävittää kaiken kärsimyksenä pahan ja luo uuden maan ja taivaan, niin sanotaan Raamatussa. Ja siellä ei sitten ole enää kärsimystä ja kuolemaa, koska Raamatussa sanotaan sekin, että siellä sitten, en muista tarkkaan, mutta suurin piirtein, että leijona makaa jonkun, oliko se jonkun kauriin tai jonkun tämmöisen kanssa, jonkun semmoisen vieressä niin kuin, ja lapsi niin kuin käärmeen koloon ihan voi noin vaan mennä, että siellä ei, kukaan ei tuota turmiota minun pyhällä vuorilla, näin siellä sanotaan, enää sitten uudessa maassa. Joten Raamattu on selvä sen suhteen, että eläintenkin luonnossakin oleva kärsimys ja kuolema, ennen kaikkea se tappaminen, tämä kaikki on niin kuin pahaa ja niin kuin synnin seurasta.
Joten siis johdonmukainen on jälleen tämä Raamatun suuri kertomus moraalinkin niin kuin, näkökulmasta. Eli no sitten on tämä johdonmukainen loppu suurissa kertomuksissa, eli oikeudenmukainen tuomio ja Jumalan luonne, eli sekin käy taas. Se on niin kuin johdonmukaista jälleen, että on siis hyvä ja paha senkin takia, koska on viimeinen tuomio, jossa tuomitaan kaikki juuri objektiivisen hyvän ja pahan niin kuin mittarin tämmöisen niin kuin vaan mukaan, joka on Jumalan laki. No tällä Sam Harrisilla on syvää vihaa sellaista Jumalaa kohtaan, joka ensin luo ihmisen esim. Hinduksi, mutta sitten kiduttaa häntä ikuisesti, vaikka hän ei ole koskaan saanut tilaisuutta kuulla evankeliumia. Tämä onkin todella hyvä pointti. Hän on ihan right on, miten se suomeksi sanotaan, niin kuin asian ytimessä. Koska tullaan myöhemmin siihen, että Raamattu ei opetakaan, että Jumala olisi epäoikeudenmukainen, että hän kiduttaisi ketään ikuisesti, koska se ei ole oikeudenmukaista. Mutta siihen tullaan myöhemmässä luennossa. En muista, monessa se oli, mutta kuitenkin. Joten siinäkin mielessä tämä Harrisin vastaväite ei päde, koska Raamattu ei opeta tällä tavalla, että Jumala olisi epäoikeudenmukainen. Se on todellakin pidempi juttu, mitenkä Raamatussa, onko siellä ikuinen helvetti vai ei, ja mihinkin tämä on kuolema, niin siihen tullaan ihan kokonaisessa luonnossa tosiaan sen takia. No sitten toinen tämmöinen tienviitta, Jumalan luonne ja auktoriteetti. Niin, kun tosiaan se 10 käsky annettiin silloin koko ihmiskunnalle, niin siinä on, meillä on objektiivinen. Se annettiin siellä Siinain vuorella ja kaiken luojan toimesta se tarkoitettiin koko ihmiskunnalle, koska ne periaatteet siinä ovat niin kuin, universaaleja. Missään kulttuurissa, niin tai otan tämänkin tähän, että Raamattu myös senkin viittaa, kuinka nämä, no minäpäs luen sen täällä. Raamattu viittaa siihenkin, kuinka tämä Jumalan laki, ne ovat todellakin hengellisiä periaatteita tai ne ovat tämmöisiä universaaleja. Ne on kirjoitettu myös niin kuin siellä juuri sen takia sinne kiveen, että se niin kuin, on niin kuin vertauskuva siitä, että ne ovat ikuisia, ne pysyvät kiveessä ikuisesti ja ne ovat objektiivisia, ne ovat meidän ulkopuolella, ne tuomitsevat ihmiskunnan objektiivisesti. Mutta sitten myös Jumalan laki myös ihmissydämeen vaikuttaa Pyhän Hengen kautta. Ja kaikilla on oma tunto, jonka kautta niin kuin, Jumalan henki vaikuttaa. Ja tähän tätä roomalaiskirja tästä kertoo. Minä luen tätä. Täältä toisesta luvusta. Ja ne, jotka ovat tehneet syntiä lakia tuntematta, myös tuhoutuvat laista riippumatta. Ne taas, jotka ovat lain tuntien tehneet syntiä, myös tuomitaan lain nojalla. Ei Jumala hyväksy vanhurskaiksi niitä, jotka vain kuulevat lain sanoja, vaan vanhurskaiksi julistetaan ne, jotka myös noudattavat lakia. Pakanakansatkin, joilla ei ole lakia, saattavat luonnostaan tehdä, mitä laki vaatii. Silloin pakanat, vaikkei heillä lakia olekaan, ovat itse itselleen laki. Näin he osoittavat, että lain vaatimus on kirjoitettu heidän sydämeensä. Siitä todistaa heidän oma tuntonsakin, kun he heidän ajatuksensa syyttävät tai myös puolustavat heidän. Tämä tulee näkyviin sinä päivänä, jona Jumala minun julistamani evankeliumin mukaisesti tuo ihmisten sisimmätkin salaisuudet Kristuksen Jeesuksen tuomittaviksi. Eli tosiaan, vaikka pakanakansoilla ei ole tätä lakia, tai vaikka ei olisi, niin silti niin kuin Jumala vaikuttaa heihin oman tuntinsa kautta. Ja heillä on jokaisella tietty valo siitä, mikä on hyvä ja paha. Ja tämän valon mukaan kaikki sitten tuomitaan. Se miten myös vaikuttaa siihen, miten paljon valoa ihmisellä on hyvästä ja pahasta. Niin tästä 10 käskyn antamisesta vielä jonkin verran arkeologiakin toin tähän. Vähän lisäksi siihen, mitä kun mentiin silloin niitä arkeologisia, ensimmäisessä luennossa niitä arkeologisia juttuja, niin siinä oli kuitenkin aika vähän niitä. Otin tämän tähän yhteyteen, koska se kuuluu siihen Eksotukseen Egyptistä lähtöön, niin
Egyptin historia ja arkeologia tukee Raamatun kertomusta, mikä siis taas viittaa siihen Raamatun luotettavuuteen ja tämän suuren kertomuksen johdonmukaisuuteen. Raamatun kronologia Salomon temppelin rakentamisesta taaksepäin tähän niin kuin viittaa, tai tästä aloitetaan, tiedetään se Raamatun kronologian niin kuin puolesta se nämä ajat, eli 970 tai 971-1450 ennen Kristusta, kun siis mennään taaksepäin, niin saadaan sitten tietää se kronologia. Sen mukaan sitten, tai ei sen mukaan, mutta siis kun katsotaan, kuinka tämä Thutmosis III kuoli 1450 ennen Kristusta, se sitten, tai no, se voi sanoa myös eteenpäin mennään, mutta se niin kuin nähdään tuosta, no, tällä minä tarkoitan nyt sitä, selitä enemmän, koska Raamatussa sanotaan, että milloin se eksodus tapahtui, siinä viitataan juuri tähän aikamääräiseen Salomon temppelin rakentamiseen ja näin poispäin. Niin siitä voidaan siis ensinnäkin laskea, no sitten kun sen perusteella katsotaan 1450 ennen Kristusta, niin silloin juuri Thutmosis III kuoli, koska silloinhan selitetään sitä enemmän. Thutmosis III soveltuvuus eksodoksen vaaraksi, niin 18. dynastian aikana ei ollut kuninkaallisia esikoispoikia, siksi tämä Mooses adoptoitiin. Eli kun tämä Thutmosis III oli kuollut, mutta sitten kuitenkaan ei ollut näitä, tätä katsotaan, että tämä olisi ollut siis se, joka kuoli siellä, kun se punainen meri sulkeutui, siihen tämä soveltuvuus. Niin sitä ennen Thutmosis III ei ollut kuninkaallisia esikoispoikia. Siksi Mooses adoptoitiin, ja se käy myös siihen. Thutmosis III jälkeinen faaraa kirosi koko seemiläisen suvun ja aloitti kampanjan tuodakseen 90 000 orjaa Egyptiin. Miksi hän olisi näin niin kuin tehnyt, ellei olisi, että se viittaa siihen, että on niin kuin saatettu hyvin paljon niin kuin joutua, tai on menetetty orjia hyvin paljon. Ja se on hyvin käy tämä tähän, koska aloitti kampanjan tuodakseen 9000 orjaa Egyptiin. Miksi hän olisi niin tehnyt, ellei olisi joutunut juuri menettämään orjia? Tämä faarao ei ollut esikoinen, koska ne kuolivat 10 vitsauksen aikana, tai se kävi siihen. Että tämäkin on mielenkiintoista, että tämä Thutmosis III jälkeinen faarao ei ollut esikoinen. Jos muistatte, niin tuo 10. vitsaus oli juuri esikoisten kuolema. Tämän jälkeen Egypti perusti monoteistisen uskonnon. Sekin on mielenkiintoista, että ihan kun he olisivat huomanneet, että tämä yksi Jumala Jahve, hän on voimakkaampi, joten yritetään mekin nyt sitten häntä etsiä ja palvella. Joten tämmöisiä monia, tai no 14 oli noita, mitkä viittaisi juuri siihen, että arkeologia tukee sitten tämän eksoduksen, niin kuin, että se on tosi kertomus. Vahva moraalin perusta sekä Jumalan luonteessa että ulkoisessa laissa, eli laissa, joka on kaikille, ei vain salaisesti Jumalan mielessä, löytyy siis juuri Raamatusta. Jos ei ole Jumalaa, ei ole lopullista oikeudenmukaisuutta, jolloin ei ole todellista pohjaa moraalille. Kuka vain voi tehdä hyvää ja niin edelleen, mutta nyt on kyse moraalin lopullisesta pohjasta. Eli totta kai kaikki ateistit voivat tehdä hyvää, mutta nyt on kyse siitä, että onko sillä pohjaa. Perustaa. Sanotaan, että auktoriteettimoraali ei toimi, koska auktoriteeteiltä voi tulla vääriä tai pahoja käskyjä. Mutta Raamatun Jumala on sekä auktoriteetti että äärettömän hyvä. Eli tämä on yksi jälleen ateistien monesti käyttämä vastaväite, että nyt jos joku ylempi taho Jumala käskee kaikkea, tai sanoo, että tämä on hyvä ja tämä on paha, niin ei se toimi, tarvitaan semmoinen objektiivinen
hyvä ja moraali, mutta mikä heiltä oikeastaan puuttuu, se perusti siihen, että silti sanovat, että tämä ei pätisi, mutta se ei päde siis Raamatun Jumalaan, koska hän on sekä auktoriteetti että äärettömän hyvä. Eli hänen luonteensa on myös äärettömän hyvä, mutta hän on myös antanut sen objektiivisen moraalin, eli se ei päde Raamatun Jumalaan tämä vastaväite. Harrisin ja Dillahuntin tapauksissa kaikki kulminoituu siihen, että Raamattu ei ole täydellinen heidän mielestään, kun siellä on väkivaltaisuutta, orjuutta, joten voimme korjata Raamatun moraalia tänään, he väittävät. Tämä Dillahunt on toinen kuuluisa ateisti ja hyvin paljon just puhuu moraalista ja käyttää moraalisia argumentteja Raamattua ja Jumalaa vastaan. Niin, he siis sanovat näin, tämä on heidän yksi syynsä, että Raamatussa on väkivaltaisuutta, on niitä sotia, on orjuutta, joten kun me voimme korjata tällä tavalla Raamatun moraalia, niin se ei ole silloin täydellinen näihin väittöihin. Mutta jälleen kerran, Raamattu on suuri kertomus, se on suuri kokonaisuus. Siinä on vanha ja uusi liitto, niihin tullaan nyt. Sitä ei voi näin yksinkertaisesti niin kuin, kiteyttää koko sitä Raamatun suurta kertomusta. Niin, katsotaan mitä Raamattu vastaa tähän. No, nämä liitot on todellakin, täytyy tässä ymmärtää, jotta ymmärtäisi vanhan testamentin väkivaltaisuutta ja orjuutta. Miksi pelastussanomaa välitettiin ja välitetään Jeesuksen seuraajien kautta nyt ilman geneettistä kautta valtiollista Israelia? Tämä täytyy ymmärtää, koska silloin vanhan testamentin aikaan oli tosiaan se kansallinen ja valtiollinen Israel. Joten siitä nyt lähdetään ensiksi, kun he ovat valtio, silloin he sotivatkin ja muuta tällaista. Niin, koska pelastuskeskus, se pyhäkkö, siirtyi kokonaan taivaaseen, kun Jeesus nousi taivaaseen, niin tämän takia siis, ei ole enää Uuden testamentin aikaan, ei ole tätä geneettistä ja valtiollista Israelia. Minä tässä muistaakseni tulen kohta siihen, en muista, mutta katsotaan, nyt selitän sen ainakin, että se heidän niin kuin Israelin tehtävä vanhan liiton aikana oli sitä pyhäkköä juuri niin kuin suojella. Se oli niin kuin se kaiken ydin. Siellä tapahtui se pelastus. Se oli tämmöinen esikuva siitä, tai se oli niin kuin, no, se pelastus oli, tapahtui yksilöllisesti niin kuin siihen, että he katsovat eteenpäin siihen tulevaan messiaaseen, tulevaan uhriin. Se ei ollut sitten vielä tapahtunut tietenkään se objektiivisesti, Jeesus ei ollut vielä kuollut. He katsovat sen eteenpäin ja tällä tavalla uskossa eteenpäin. Me katsomme uskossa taaksepäin Golgatalle sekä sen taivaan pyhäkköön, jossa Jeesus on meidän puolestamme rukoilija, välimies. Niin vanhan liiton aikaan se pyhäkkö oli siis sen takia se kaiken keskus, ydin. Sitä piti niin kuin varjella. Ja se oli valtion niin kuin sisällä. Joten se nyt vähän selittää sitä, minkä takia he ihan niin kuin fyysisestikin sotivat jopa ja sitä varjelivat. Ei se vielä koko selitys ole, mutta se on osa sitä. Niin vielä tässä, että miksi tosiaan Uuden testamentin tai Uuden liiton aikana on eri tavalla, niin tulemme nyt asian ytimeen. Meillä on ylipappi, joka on asettunut taivaassa istuimelle ja majesteetin valtaistuimen oikealle puolelle. Hän toimittaa palvelusta taivaan pyhäkössä, todellisessa pyhäkköteltassa, jota ei ole pystyttänyt ihminen, vaan Herra itse. Niin viimeksi me mentiin tähän, kuinka taivaan pyhäkössä Jeesus toimii. Ja minun täytyy tuoda niitä lappusia, niitä, miksi sen sanotaan? Monisteita, se on se sana. Monisteita piti tuoda, mutta minä unohdin tulosta, anteeksi. Minä yritän ensi kerralla tuoda niitä. Niin. Mutta tässä nyt voidaan käydä vähän näitä läpikin näitä Raamatun kohtia yhdessäkin. Hän toimittaa palvelusta taivaan pyhäkössä, todellisessa pyhäkköteltassa, jota ei ole pystyttänyt ihminen, vaan Herra itse. Joten tämä on nyt se todellisuus. Se oli vain kuin varjoa se vanhan testamentin aikainen. Joten se oli niin kuin erilaista. Siihen tullaan tässä kohta vielä tarkemmin. Enää ei uhrata eläimiä, vaan se täydellinen uhri on annettu tosiaan, jonka perusteella Jeesus tekee välitystyötään taivaassa. Joten se vanha liitto oli kuin uuden liiton varjo. Ja vielä, tai nyt tullaan sitten Paavalin kirjeeseen, jossa otetaan tätä, kuinka tämä, kuin kansallisuus on muuttunut uuden liiton aikana. Muistakaa, että te olitte synnyltänne vierasheimoisia, ympärin leikkaamattomia. Niinhän teitä nimittivät ne, joita ihmisten tekemän leikkauksen vuoksi sanotaan ympärin leikatuiksi.
Siihen aikaan te elitte ilman Kristusta Israelin kansan ulkopuolella ja osattomina liitoista ja niiden lupauksista. Kristus on meidän rauhamme. Hän on tehnyt nämä kaksi ihmisryhmää yhdeksi ja kuolemallaan hajottanut niitä erottaneen vihollisuuden muurin. Joten tässäkin mielessä uusi liitto on erilainen. Ei ole enää tällaista niin kuin vihollisuutta toisten kansojen välillä. Meillä jokaisella on siis paikka Jumalan suunnitelmassa seurakuntaan nähden. Jokainen on tärkeä. Jo vanha testamentti painottaa sitä, että tuolle paikalle on ehdot, totuus ja Jumalan laki. Uusi testamentti puhuu totuuden täyttymisestä Jeesuksessa. Hän on itse uusi liitto ja jokainen, joka on hänessä, on osa Jumalan perhettä. Ja tosiaan vanha testamentti tuo oikein esille se Jumalan majesteettisuuden 10 käskyä, joka annettiin, hän niin se kirkkaus tuli sinne, tai tuli tämmöinen sinne vuorelle, ja ihmiset eivät voineet edes kunnolla katsoa sitä, ja eivät voineet koskettaa edes sitä vuorta, ja näin poispäin. Se oli niin, se Jumalan pyhyys tuli niin konkreettisesti esille. Ja siellä niin kuin oikein painotettiin sitä, että sillä on ehdot, ja jo niin kuin se, sitä synnin niin kuin oikein sitä syvyyttä, tai sen mitenkä vakavaa se on, synnin vakavuutta painotettiin oikein vanhan testamentin aikaan. Niin kuin juuri ne lait olivat sellaisia, että kuoleman tuomio oli siis jopa, niin kuin, vaikka sanotaan, vaikka tulee mieleen vaikka homoseksuaalisuus, niin oli jopa kuoleman tuomio. Eli siinä otettiin, niin kuin, siinä Jumala toi esille sen hänen lakinsa äärettömän pyhyyden. Mutta vielä tästä, että tänä päivänä on siis pääsy Jumalan armoistuimen eteen ilman maallista välityssysteemiä, johon kuului ympäri leikkaus, uhrit, pappispalvelus ja niin edelleen. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Ja juuri tällaisen ylipapin me tarvitsemme. Hän on pyhä, viaton ja tahdoton. Hänet on erotettu syntisistä ja korotettu taivaita korkeammalle. Toisin kuin muiden ylipappien, hänen ei tarvitse päivittäin uhrata ensin omien syntiensä ja sitten kansan syntien sovittamiseksi. Hän on antanut kertakaikkisesti uhrin uhratessaan itsensä. Niin, vielä kerran pyhäkköpalveluksen suojeleminen oli Israelin tehtävä, jotta tieto hyvästä sanomasta pelastuksesta ja rakastavasta ja oikeudenmukaisesta Jumalasta olisi ympärillä oleville kansoille. Koska moraali on objektiivista ja perustuu täydelliseen hyvyyteen, joka on Jumalassa, tuo täydellinen hyvyys ei ollut vielä saanut oikeutta tulla täydessä voimassaan, vaikkakin ihmisen tasolla, mitä se puhutaan. Sillä Jeesus ei ollut vielä voittanut saatanaa ristillä, eikä siksi pyhä henki ollut vielä lähetetty täydessä voimassaan. Tämä on nyt toinen erittäin tärkeä, mikä tulee ottaa huomioon jälleen näissä liitoissa. Eli siis, minä luen tämän uudestaan ja selitän tätä tarkemmin. Koska moraali on objektiivista ja perustuu täydelliseen hyvyyteen, joka on Jumalassa, tuo täydellinen hyvyys ei ollut vielä saanut oikeutta tulla täydessä voimassa. Eli siis se täydellinen hyvyys, myös kun otettiin nuo aikaisemmat kohdat, myös tähän johdattivat, minä uudestaan otan. Jeesus oli se pyhä ja viaton ja tahdoton. Tämä viime kerralla käytiin läpi, kuinka hän oli se, joka täytti se Jumalan lain, koska hän on täydellinen, oli täydellinen ja on, oli ja on täydellinen. Hän sen lain täydellisesti niin kuin piti. Niin sen perusteella sitten tiedämme nyt, että Jumalan laki juuri vaatii sitä täydellisyyttä. Niin ennen sitä, kun Jeesus oli sen täydellisyyden sovittanut tai tuonut sen sillä sovittanut, hänen täydellisellä vanhurskaudellaan ristillä oli sovittanut synnin ja tuonut sen tällä tavalla kuin, niin kuin pelastus tähän historiaan, niin hyvyys ei ollut vielä saanut oikeutta olla täydessä voimassaan sitä ennen pyhän hengen kautta. Koska pyhä henki joutui toimimaan kuin salassa, se ei ollut vielä tätä täyttä
oikeutta sillä toimia. Sekin vaikuttaa siihen, miksi vanhan testamentin aikaan oli tällainen niin kuin erilainen systeemi. Se oli kuin varjo. Siinäkin mielessä, että edes moraalin kannalta niin ei vielä oltu siinä ihan niin kuin täydessä mitassa. Niin kuin oltiin kuin tämmöisiä, niin kuin, miten se nyt Paavali käyttää sitä esikuvaa tai vertausta siihen, että kuin, niin kuin lapsia tavallaan siellä. Mä muistan sitä tarkkaan Galatalaiskirjassa. Joo. No miksi Jeesus ei sitten heti tullut syntiin lankeemuksen jälkeen, tietysti voisi esittää tämän kysymyksen. Hyvä kysymys onkin. Ihmisten valinnanvapauden tähden on yksi ainakin niin kuin selitys tähän. Jumala on mukaillut ihmishistoriaa. Hän näki ennalta, kuinka jokainen ihminen toimii, kuinka historia kulkee eteenpäin ja otti kaiken huomioon ja tuli juuri oikeaan aikaan. Eli siis mehän emme ole jumalia, emme voi niin kuin nähdä kaikkia ennalta ennen kuin se tapahtuu. Joten sekin ei oikein ole pätevä niin kuin syytös Jumalaa kohtaan, että miksi näitä heti sitten tullut, koska eihän meitäkään olisi olemassa, jos Jumala olisi heti silloin. Hän on nähnyt juuri hyväksi tuoda tämän historian sillä tavalla, kun hän on tuonut sen. Hän mahdollisti tämän maailman ajan ja historian, että se menee niin kuin menee. Ja samalla antaa kaikille valinnan vapauden kuitenkin. Ja se on juuri jumalallista äärettöntä viisautta. En pysty sitä täysin ymmärtämään. Vanhan liiton aikaan oli teokratia, mutta uuden liiton kautta vanhan liiton valtiolliset ja yhteiskunnalliset lait ovat lakkautuneet, vain niiden periaatteet ovat säilyneet. Jälleen se on sen vanha liitto, eli kuin varjo, ja se oli teokratia. Sekin on, mitä täytyy tehdä erotus. Ja teokratia tarkoittaa sitä, että se on valtio, jossa Jumala on ylin, on kuin kuningas. Jumala hallitsee kaikkea. Ja tällaista ei ole nykyään enää. Niin tämäkin erotus täytyy tehdä siinä. Ja sekin juuri vaikuttaa siihen, kuinka Jumala pystyi jonkun valtion kautta rankaisemaan muita kansoja. Tämäkään ei nykyään enää päde, koska ei ole enää Jumalan säätämää teokratiaa. Se loppui ristillä. Jopa vanhan liiton ajan lait olivat parempia kuin ympäröivien kansojen. Kuitenkin tämä on mielenkiintoista. Koska näissä sodissakin israelilaisten tuli hävittää ne kansat, joiden pahuus oli täyttänyt mittansa. Eli jälleen Jumala tietää kaiken. Eivät ne israelilaiset itse sitä niin kuin omalla moraalillaan päättäneet, että ketä voi tuhota, ketä ei. Jumala kuitenkin tiesi, että sotiminen vaikuttaa negatiivisesti ihmisiin. Ja usein hän sotii israelilaisten puolesta. Haluaisin kuitenkin antaa tällaisen esikuvan siitäkin, että tämä on minun tämä sota. Hän vain käyttää näitä israelilaisia sitten siinä joskus. Ja vielä israelilaisten tuli taistella moraalisempien periaatteiden mukaisesti kuin mitä muilla kansoilla oli. Esimerkiksi ellei viholliskaupunki ollut täyttänyt syntiensä mittaa, heille tuli tarjota mahdollisuus antautumiseen. Tällainen tilaisuus saatettiin antaa myös rauhantahtoisille yksityishenkilöille. Kuitenkin Israelin hylättyä Jumalan lain naapurikansat alkoivat uhitella sitä vastaan. Se johti jatkuviin sotiin, sillä myös Israel usein turvautui mieluummin inhimillisiin keinoihin ja jopa naapurikansojen apuun kuin Jumalan voimaan. Sen vuoksi sille sanottiin, joudut jatkuvasti käymään sotia. Eli Jumala ei olisi halunnut niitä sotia, mutta Israel lankesi ja silloin Jumala täytyy antaa niin kuin saatanalle. Sain täytyy sallia saatanan jotakin tiettyä tehdä. Vähän niin kuin Jobin kertomuksesta se tulee selväksi. David ei kelvannut rakentamaan Jumalan temppeliä, koska oli vuodattanut paljon verta ja käynyt suuria sotia. Eli tästäkin huomaa sen, että ei se Jumalan tahto olisi ollut, että soditaan. Ei hän halua veren vuodatusta. Sodat eivät olleet Jumalan suunnitelman mukaisia, vaan seurausta kansan tottelemattomuudesta, hänen käskyilleen. Tämä on Auvo Helmiseltä vastaus löytyy Raamatusta. Hän hyvin kiteytti nämä asiat. No sitten tämä orjuuteen. Toinen tällainen niin kuin kiperä kysymys.
että miksi sitä orjuutta on vanhan testamentin ja uudenkin testamentin aikaan oli orjuutta. Ja miten Raamattu siihen nyt sitten suhtautuu. Niin vaikka vanhan testamentin kulttuurissa pidettiinkin orjia, heitä tuli kohdella hyvin kuin niin sanottuina työntekijänä tai päiväpalkkalaisina. Itse asiassa sanat eved ja dulos tarkoittavat joko palvelijaa tai orjaa. Tuo eved on hebrean kielen sana ja tuo dulos on kreikan kielen, eli vanha uuden testamentin vastineet tälle orjuudelle tai mitä se tarkoittaa, niin palvelijaa tai orjaa. Riippuen asian yhteydestä, eli ei aina tarkoittanut niin kuin orjaa niin kuin sanan nykyisessä. No sekin vielä, kun nykyihmiselle orjuudesta tulee heti mieleen se, mitä vaikka esimerkiksi mustat kokivat. Eli sellainen, että niin kuin omistetaan toinen ja niitä jopa huonosti kohdellaan tai kaikkea tällaista, niin riistetään heiltä vapaus ja kaikkea tätä. No on kyllä totta, että syntyperäisillä israelilaisilla oli enemmän oikeuksia kuin niin sanotuilla muukalaisilla, joita israelilaiset pitivät orjina tai palvelijoina. On siellä kyllä sitäkin, että he ihan niin kuin saavat omistaa näitä niin kuin muukalaisia. Vanhan testamentin lait eivät kuitenkaan pyrkineet tuomaan utopiaa, vaan ne olivat käytännönläheisiä. Tuohon tullaan kohta ja siihen vielä. Niin tuon ajan maailmassa, kun ei ollut kansainvälisiä valtioiden tunnustamia ihmisoikeuksia, orjuus saattoi olla parempi vaihtoehto kuin kuolla nälkään tai kuolla sotavankina, jos tuli pidätetyksi sodan voittajan toimesta. Tämäkin tulee ottaa huomioon, että ne olivat käytännönläheisiä siihen juuri vanhan testamentin aikaan liittyen. Vanhan testamentin lait toivat huikeaa lakiopillista, lainkäytöllistä ja sosiaalis-oikeudellista tai eettistä edistystä sen ajan maailman kontekstissa. Eli asiayhteydessä. Hebrealaisten lakien mukaan muukalaisia, mukaan lukien orjia tai palvelijoita, ei saanut sortaa eikä kohdella julmasti. Ja heitä tuli kohdella kuin syntyperäisiä israelilaisia ja rakastaa kuin omaa itseään. No minkälainen orja tällainen sitten enää on? Ja oikeastaan on jo samanvertainen siis ihan, mutta tietysti on eri niin kuin se asema, on sitten se palvelija. Ja kyllä niin kuin muukalaisia sai omistaakin, mutta se täytyy ottaa myös huomioon, että kuitenkin he halusivat, että muukalaisista tulisi israelilaisia. Että he niin kuin kääntyisivät siihen israelilaisuuteen. Ja vanhan testamentin aikaiset vanha babylonialaiset ja keski-assyrialaiset dokumentit osoittavat, että puolestaan näissä ei-israelilaisissa kulttuureissa orjia sai esimerkiksi silpoa. Keisarillisessa Roomassa orjia sai kohdella hyväksikäyttää aivan kuin halusi. Ja tässäkin huomaa sen eron. Kuinka siis edistyksellistä oli sen vanhan testamentin ajan orjuus tai palvelijuus. Kristillinen oppi, jonka mukaan Kristus antoi itsensä kärsimykseen ja kuolemaan jokaisen ihmisen puolesta, toi jokaiselle ihmiselle yhtäläisen ihmisarvon. No tietysti jo alussa koko ihmiskunta tarkoitettiin samanarvoiseksi ja Kristuksen esikuvia oli Israelin järjestelmässä ja vanhassa liitossa. Mutta Kristuksessa se kaikki toteutui tässä suuren taistelun mittakaavassa juuri. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Kaikille. Oli missä asemassa tahansa, niin kaikki ovat samanvertaisia. Tämä on ihan huikea, tai kun kääntää päälailleen sen ajan kulttuurin, sen roomalaisen kulttuurin. Niin Uudessa testamentissa nyt ollaan jo, siellä Paavali sanoi, että työläinen on veli tai sisar työnantajan kanssa. Tässä on tämä sama tulos, eli niin kuin työläinen. Ja tässä on englanniksi minä käännän tämä. Kutsuttiinko sinut orjana tai tällaisena palvelijana, työläisenä? Älä siitä niin kuin huolehdi. Mutta jos pystyt myös tulemaan vapaaksi, tee se. Kun usein sanotaan sitä, että miksi Uusi testamentti niin kuin hyväksyy orjuuden,
että miksi Paulikin sanoi, että pysykää siinä osassa, jossa olette, niin eihän oikeastaan näin sano. Kyllähän niinkin niin kuin, tavallaan sanoo, että, mutta kuitenkin hän myös sanoo näin, että jos kuitenkin pystyt tulemaan vapaaksi, niin tee se. Joten eihän niin kuin ole sitä sillä kannalla täysin tai niin kuin ihan absoluuttisesti, että pitää niin kuin pysyä siinä orjan tai tämmöisen palvelijan osassa välttämättä. Sitten vielä kolmas tienviitta. Hyvän moraalin johdonmukainen ja hyväksi todistettu lähde. Jotta voisi olla todellinen moraalin peruste, tulee olla todelliset hyvän ja pahan ominaisuudet sekä todellinen vapaus valita hyvä ja paha. Et ovatko ne todellista? Jos kaikki ihmiselämä lopulta vaan tuhoutuu ja tämä koko maailmankaikkeus ja tyhjyyteen palataan, niin onko tämä kaikki sitten todellista lopulta, siis hyvyys ja rakkaus ja kaikki tämä, mitä täällä on kuitenkin, niin sitä on hyvä pohtia. Objektiiviselle todellisuudelle, eli ihmisestä ulkoiselle todellisuudelle, tarvitaan objektiivinen lähde, eli hyvä on hyvä ja paha on paha huolimatta siitä, mitä ihmiset siitä ajattelevat. Tavallaan kiteytän vielä, mitä olen tässä sanonut. Eli meillä on sitten Raamattu siinä välissä, kun ihminen täällä ja se todellinen vapaus valita hyvä ja paha, niin Raamattu on siinä välissä selittää meille objektiivisesti. Raamattu mukaan Raamattu, ei ihminen tai uskonnollis-poliittinen tai yhteiskunnallinen asema määrittele oikean ja väärän. Raamattu mukaan jokaisella on henkilökohtainen oikeus valita itse moraalin perusta ja korkein auktoriteetti. Meillä on jokaisella se oma tunto. Saadaan itse valita. Se. Ja just punnita, niin kuin tehdään täällä, punnitaan mikä on hyvä ja paha ja, tai se moraalin perusta juuri. Jokainen ihminen on oman tunnon vapauden omaava yksilö. Vanhan testamentin lait jatkuvasti ohjaavat kohtelemaan henkilöä yksilönä, joka on syytön, ellei toisin todisteta arvovaltaisen oikeusprosessin kautta. Jo vanhassa testamentissa on tämä periaate, mikä meillä on nykyään, tai ainakin pitäisi olla sitä, ikävä kyllä luovuttukin paljon nykyaikana, jopa länsimaissa. Pitäisi olla tällainen periaate perustuslaissa juuri, että syytön kunnes toisin todistetaan. Ja tämä juuri tekee meidät samanarvoisiksi. Tämä oli jo vanhan testamentin aikana, kauan sitten. Mikä ihmeellinen kirja on Raamattu. Inhimillinen arvokkuus ei perustu ainoastaan vapaudelle, vaan se perustuu siihen, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, joka sisältää oman tunnon vapauden. Tämä otin tähän siksi, koska joskus syytetään sitten sellaisia, jotka niin kuin, tuovat esille tai niin kuin, perustavat tähän yksilövapauksille niin kuin, moraaliaan. Ja siihen, että meillä jokaisella on oman tunnon vapaus ja meillä on ihmisoikeudet, niin sitten sanotaan siihen vastaväitteeksi, että inhimillinen arvokkuus, niin kun, sehän tulee siitä, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi ja meillä on vastuuta ja tätä kaikkea. Että älkää nyt unohtako vastuuta, että sitä pitää olla tässä yhteiskunnassa. Niin täytyykin olla. Se on, tämä koko alku tässä luennossa on perustunut siihen, että Jumalan laki antaa meille vastuun. Mutta ei siinä ole kaikki. Kuitenkin se, että me olemme Jumalan kuvia, niin se sisältää myös oman tunnon vapauden. Täytyy molemmat aina muistaa, se vastuu ja oman tunnon vapaus. No, oman tunnon vapaus ei poista tietenkään yhteiskunnan ja valtion lakien tärkeyttä ja niiden noudattamisen tärkeyttä. Elleivät ne ole ristiriidassa Jumalan lain kanssa. Ja huom, Jumalan laki perustuu rakkaudelle, jota ja ei ole rakkautta ilman valinnan vapautta. Joten tässä mielessä voimme myös punnita jopa yhteiskunnan lakia siinä mielessä, että antavatko ne yksilön vapauksia, myös niitäkö ne niin kuin puoltavat. Ne ovat myös tärkeitä Jumalalle. Sen vastuun kanssa tietysti. Siksi kristittyjen tulisi vaalia myös ihmisoikeuksia ja kansalaisoikeuksia, eli perustuslakia, joka perustuu seuraavalle. Valistukselle ja protestantismille perustuu nämä
ennen kuin luette tuon, niin sanon vielä, siis tämä meidän koko länsimainen systeemi, tai sen hyvät puolet, tai sen yksi hyvä puoli, joka olen tuonut tässä esille, eli yksilön vapaudet ja tämmöinen tasa-arvoinen, niin kuin vaikka tasa-arvoisuus oikeuden edessä, niin ne perustuvat protestantismille ennen kaikkea, joka perustuu Raamatulle. Ja kyllä myös valistukselle, mutta protestantismille ennen kaikkea. Tämä on aika hämmästyttävää. Niin valistukselle myös perustuu, mutta vaikka valistus piti oman tunnonvapautta tärkeänä, se kuitenkin syntyi protestanttisessa lännessä uskonnollisena ideana, jota valistusajattelijat muokkasivat myöhemmin. Näin sanoo tällainen Andrews Universityn professori Nicholas Miller. Protestantit ja valistusajattelijat tekivät tärkeän kuin tällaisen sopimuksen keskenään yhteen oman tunnonvapauden mittaamattoman arvoon, jonka pätevyyden on historia todistanut ja jonka kansat näkivät korvaamattomaksi. Täten, vaikka johtajat tekivätkin päätöksen, itse päätös oli kansan vapauden ja hyvinvoinnin parhaaksi, johon kansa yhtyi. Eli johtajat ottivat yksilön vapaudet huomioon ja kansankin niin kuin siinä mielessä. Kansa yhtyi tähän. Ja se on sitten johtanut, oman tunnon vapauden voittosaatto johti universaaliin oikeuteen omistaa maata, hankkia omaisuutta, olla vapaa mielivaltaisen vallankäytön kohteeksi joutumisesta ja valita poliittiset ehdokkaat. Eli nämä, mitä me pidämme nykyään niin kuin itsestäänselvyyksinä jopa, niin nämä tulee Raamatusta, protestantismista ennen kaikkea. Myös valistus, kyllä se silläkin oli, mutta siis ne ovat sinne niin kuin no, perustuvat sinne. Ovat valtiot sitten monarkioita tai tasavaltoja, olisi ihanteellista, että ne toimisivat oikeiden eli raamatullisten periaatteiden mukaisesti, joista kaksi ovat vallankäytön avoimuus ja tasa-arvo oikeuden edessä. Ne on niin kuin tavallaan myös yhteen liittyvät, josta sananvapaus ja oikeus yksityiseen päätöksentekoon ovat johdannaisia. Ihminen on kokonaisuus, jonka sanat kuvaavat hänen ajatteluaan. Se tuolla on Raamatun lausekin, mikä, tai Raamatun viittaus, mikä nyt näy, mutta tuota, niin. Eli nämä kaikki niin kuin liittyvät yhteen, että meillä on yksilön vapaus, Raamatunkin perusteella se oman tunnon vapaus, niin se johtaa myös kaikkeen tähän. Sana vapauskin olisi tärkeä, sitä olisi tärkeää pitää yllä tässä yhteiskunnassa. Omistusoikeus ja kaikki nämä, ne liittyy yhteen. No sitten lopuksi vielä, niin kun tätä moraalin perustaa olemme tässä miettineet, niin se loppujen lopuksi perustuu tosiaan siihen Jumalan lakiin, hänen luonteeseensa, hyvyyteensä. Ja sitten siihen, että Jeesus uudistaa sydämme. Ja hän niin kuin kirjoittaa lakinsa meidän sydämeen, jos me otamme hänet tietysti vastaan vapahtajanamme. Ja juuri syntimme tunnustamme ja uskomme, että hän täytti se Jumalan lain täydellisesti ja otamme hänet vastaan omana vapahtajanamme, joka on meidän vanhurskautemme, meidän edustajamme, ja hänessä voimme vain pelastua. Niin se johtaa tähän pyhitykseen, josta oli viimeksi puhetta, ja siihen, että synnymme uudesti. Jumala kirjoittaa lakinsa meidän sydämemme tätä kautta. Hän uudistaa sydämemme hyvyyden ominaisuuksilla, vaikka sekin tuli ilmi, että kuitenkin me kasvamme siinä, ja meistä ei tule mitään pikkujeesuksia, että Jumala meissä näkisi sen äärettömän täydellisen hyvyyden ja näin, emme tarvitsisikaan enää Jeesusta itse asiassa silloin. Se meistä tulisi samanlaisia kuin Jeesus siinä mielessä, että täydellinen ääretön hyvyys olisi meissä. Silloin me emme tarvitsisi enää Jeesusta. Joten siksi me kasvamme siinä hyvyydessä. Ei tarkoita sen sitäkään, että me tarkoituksella pahaa teemme. Että haluamme tehdä, vaan juuri sitä, että kun sydämemme uudistuu, me tahdamme seurata Jeesusta ja tehdä hyvää. Ne ovat niin kuin toisiin myös kytköksissä. Meidän luonteemme jalostuu ja näin poispäin. Niin, vain Jumalassa on todellinen moraalin perustus. Sillä ulkoisesti kaikki voi näyttää hyvältä, mutta kriisit usein paljastavat moraalin kestävyyden. Siksi Jeesus sanoi, että tulisi rakentaa hänen varansa, että
se rakennus pysyy pystyssä, kun noita kriisejä on maailmassa jo tänä aikana ja niitä tulee lisääkin vielä, niin on todella tärkeää, että meillä on se varma moraalin perustus ja ennen kaikkea uskon perustus, että pysymme Jeesuksessa, koska hänen kauttaan me pelastumme. Ja että osaamme suhtautua oikein tähän aikaan ja kaikkeen, mitä tulee vastaan, kriisejä ja muita, että me sitten menetä uskoakaan. Eli todellinen perustus hyvälle moraalille on yhteys Jeesukseen. No mihin se johtaa? Lopuksi luen autuaksi julistukseen Matteuksen evankeliumista ja 5. luku. Nähdessään kansanjoukot, Jeesus nousi vuorelle. Hän istuutui ja opetuslapset tulivat hänen luokseen. Silloin hän alkoi puhua ja opettaa heitä näin. Autuaita ovat hengissä köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja tämä onkin just tärkeä. Tuo autuus tarkoittaa oikeastaan ikionnellisuutta. Hengissään köyhät. Eli juuri ne, jotka haluavat olla nöyriä ja tunnustavat juuri sen, että minä tarvitsen sinua, Jeesus. Ja se juuri johtaa sitten siihen hyvään moraaliin. Autuaita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Autuaita kärsivälliset, tai oikeastaan tuo sana on siinä niin kuin lempeät ja nöyrät. Kärsivälliset myös. He perivät maan. Lempeys ja nöyryys, se on niin kuin se oikein se ihan ydin siinä Jumalan moraalissa. Siitä lähtee se hyvä moraali. Autuaita ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, heidät ravitaan. Eli vanhurskaus, oikeamielisyys, sitä moraalia ja hyvyyttä, jotka sitä oikein, niin kuin, heillä on nälkä ja jano siihen. Ja tarkoittaa myös sit sitä hyväksyvoittoa vanhurskautta. Molempia. Autuaita ne, jotka toisia armahtavat, tai laupiaat, heidät armahdetaan. Autuaita puhdas sydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Tämä puhdas sydämisyys jälleen ei voisi tämän syvempää niin kuin moraalista tämmöistä käsitettä enää oikeastaan olla todellisuutta ihan. Puhdas sydän. Sitä me etsimme juuri kristittyinä ja Jumala sen on luvannut. Ja jälleen se on prosessi. Autuaita rauhan tekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden vuoksi vainotaan heidän taivasten valtakunnan. Jos joudut jonkun hyvän asian takia vainotuksi, sinua syytetään vaikka väärin tai mustamaalataan, vaikka sinä olet tiedät tehneesi oikein, niin älä lannistu. Sinä olet hyvässä joukossa silloin. Autuaita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkia pahaa. Ilotkaa ja riemuitkaa, sillä palkka, jonka te taivaassa saatte, on suuri. Niinhän vainottiin profeettejakin, jotka elivät ennen teitä. Joten tässä on todellinen uuden liiton moraalin perusta, minkä Jeesus antoi vuorisaarnassa. Siinä on hyvä aina palata. Palata aika ajoin. Sitten vielä miljoonat muuttuneet elämät todistavat todellisesta moraalin ja rakkauden perustasta, joka on Jeesuksessa. Ja tosiaan seurakuntiakin on perustettu paljon juuri Jeesuksen nimen perustalle. Vielä lopuksi ristillä tosiaan Jeesus maksoi Jumalan täydellisen lain moraalin rikkomisen hinnan. Ja vapaus, joka tulee hänen rakkaudestaan, johtaa vapauteen rakastaa ja elää hyvää moraalista elämää suhteessa Jumalaan ja toisiin ihmisiin. Ja 10 käskyn 2 taulua juuri tai kiteyttävät juuri nämä. Ensimmäinen taulu se suhde Jumalaan ja toinen taulu suhde ihmisiin. Ja siinä on moraalin hyvä perusta, kun olemme niitä nyt tässä pyrkineet punnitsemaan, niin
Raamattu on se, mikä antaa Jumalan näkökulmasta sen todellisen perustan. Ja joten mekin tänä päivänä voimme perustua sille Jeesuksen vanhurskaudelle. Ja haluan teitäkin edelleen rohkaista ja kutsua pysymään siinä Jeesuksen vanhurskauden perustalla ja Raamatun perustalla. Kiitos. Niin, onko sitten kysymyksiä tai kommentteja?